kansalaiset. Täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, joka on yritetty Suomesta hävittää jo aikaa. Joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, ei ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on otettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa, katsokaa. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhhuh. Katsokaa, tämä ystäväni, tämä kuva toi hetki kun me nautitaan kauheita, kun katsokaa. Nämä arvot, katsokaa, no pääni. Katsokaa. Lakupojat potkii. Nyt ymmärtänyt, lakupiippu pitää kielletty. Se oli pojat piippu. Näkemisiin, moi moi.